Tässä ovat kokoontuneet Ahvenanmaan kovimmat jätket. Petteri Forssell. Ja Robert Helenius. Tulemme tällä autolla ja näillä pyörillä pelaamaan kisaa nimeltään Häviäjä pyöräilee. Tässä takana on futiskenttä. Otetaan mun perinteeksi tullut ylärimman kilpailu. Ja tyyli on vapaa, millä siihen saa osua. Katsotaan mitä matkalla tulee, mutta nyt lähdetään tuonne kentälle. Mun tyyli on sellainen, että mä saan pallon tuolta ja sit sensaatiosta tullut Ronaldinho rinnalla ja volle ylärimman. Ekalla osu. Ja mä nyrkkeilen pallon rimaa. Tää on ihan mulle tää, niinku, tää osuminen nyt. No niin. Aika siistiä kikkoa juttui. Joo. Me mietittiin tossa, että laitetaan Lassi pyöräille koko matkan, että laitetaan se hävi joka kisa. Siellähän se poika pyöräilee. Sä ajat keskellä tietä! No. Sieltä se tulee. Tuu vaan. Tässä olisi nyt tää seuraava. Mä oon ajatellut, että ota sä yksi siitä. Okay. Vesimeloni. Joo, vesimeloni lyödään rikki. Nyrkillä. Yritetään vaan niin. Lyödä. Lyödään. Toivottavasti sä maistut hyvälle. Maistuu todella hyvälle. Tosta mä lyön mun nyrkin läpi, siinä on merkki. Se pyöräilee tänkin muuten. Mä uskon kans. Yes. Ei oo hirveen vakuuttava ote. Mikä toi? Mikä toi on? Sulle se oli lähinnä silitys. Mulla on uusi testi. Meille heitetään se ilmaa ja lyönään se ilmasta rikki. No. Mä voitan seuraavat kisat aika reilusti. Kytä! No nyt käänty, mä hyppän pois. Varja, pysähdy! You can't do that like that. Yeah. He will sit in the car there. We have also a team with him, with us, from Sweden. Ah. Okay. Okay. Ni pratar svenska då. Ja. Okej. Okej, då ordnar sig. Ja, tack. Tack. Okay. Yli nopeat. Ei tässä saa ajaa 30. Mut siitä on sulla yli kuntoakin. Se voi olla jo. Sä rupeat olla kohta kisa kunnossa, kun jo poliisit pysäyttää yli nopeudesta. Joo. Mä katson. Mä ajattelin, että mä oon ennen teitä siellä. Joo. Stadikalla. Niin. Joo. Seuraava kilpailu. Jalkapallossa on aika tärkeää heittää sivureja heittää. Mitä lähemmäksi maalia, niin sitä helpompi sitä puskea maalia. Tää on just näin. Joo, se oli vähän liuks. Mut sä, jos se ei käynyt kentällä. Jos se ei käynyt kentällä, eikö sillä saa uuden? Joo, niin, no niin, no niin. Jalkapallon säännöt siis pätevät. Pff.
pilkulle. Pilkulle asti. Joo, pilkulle asti. Joo, kyllä nuo tarpeeksi pitkin on heitetty, että siitä erikoistilanteessa on rakennettu. Oho. Voittaja on helppo hymyillä. Se on aina kivempi voittaa kuin häviä. Ihan sama mitä tekee. This is Robert Ellenius, and this is how it punch a ball. Ei oo. Niin. Lasse! Miten se lähtee, se näyttää, niin se on sillä helppo, mutta sitten te teette.